Terve kaverit, terve kaikille. Selvä on. Nyt minä haluan lukea muuta suomalainen runo. Suomalainen runo tämä kirjasta, se on sama kirja. Arto Virtasen kirja. Arto Virtasen kirja. Siis minä alkaa lukea. Runon nimeni on Vuosia hetkiä sieltä täältä. Okei, hyvä on. Jääkesän ohi mennessä, kun kaikki kauniit kuvat lakastuivat, kauniiden kuvien takana haisuivat turhautuneet toiveet, ja elämän ilmeet lähenivät epätoivoa. Minut piti muistaa matematiikkani. Tässä kotieläin nyhdyskunnassa se, mikä minulle opetettiin lukujen suhteista ja syiden seurauksista, että yksikään työskennelty päivä ei ole hukkaan heitetty, koska tuolla on lisäarvonsa minä katsomassa päiväni, joka on kuin kaivo. Mikä lisäarvo minun työlläni, nytkin ulkona puita hihailemassa, kuvittelemassa mitä niiden sisällä on, ajattelen sitä lisäarvoa, maailmaa jokaisen antaa, ja lanteetissa vaiheessa olevaa tajuntani työskentelyä, ja sitten lähden liikkeelle pitkin jäistä aurinkoista katua, 3 kirjaa kainalossa ja katuja, kavelevien kipsinukkien ohi, ja tässä on jotakin muistiin. Noukittavaksi katua, joka antaa minulle arkipäivän ja pelkähetken väri, naakesen värehtelyt. Luonnon lennätellessä viimeisiä elävien matkallani. Haluan lääkäriin kysyen itseltäni, onko skisofrenia sairaus vai filosofinen oppisuunta. Ja se oli kysymys, jota käydin melkein heti. Elämme pyhän sinisilmäisyyden nimessä ja koko päivä kirjoiksi ja tapahtumiksi, joissa olin niin hyvällä mielellä, että ajattelin näin. Kaikki kirkon kellot soivat ja sekoittavat kosketimistosi, rytmiset sävelkylyt lyövät jokaisen tähdin rikki ja näen sen hetken. Tähden rikkoutuessa, jolloin kauneus särkyy höllyksi. Se on kaunis hetki ja kauneus on siinä kaikessa, mitä soitat, on taas hiljaista. Pianon kansin kiinni on luottivihto, pitkin on suuri hiljainen tyhjä huone. Tavaroita pitkin pöytää erilaisina asetelmina. Siitä sinä tulessasi nuokin apelsiinin, ja minä ajattelen hopealaivaa, joka voi kulkea yön halki tai pelkästään huoneessa. Siinä olet siinä. Kaikesta tästä tiloista, jotka kuparipiirroskin pakottuvat tajuntaan puheista joista historia vyöryy huoneeseen. Me nimeämme toisemme, puhumme musiikin läpi ja olemme kuumen sisältä. Tämä sairauteeni lävitse näin maailman kirkkaammin kuin aikaisemmin tuulen kanssa keskeisen savut tuppakasta. Ja mitä minä oikeastaan tiedän maailmaa, minkälaisina asioina se tämänkin vuosisadan tarjoaa, ja mitkä ovat minun kasvoni niin kuin eläimen, joka nälissään yrittää murtaa hänkinsä niinkään.
En minä tiedä muuta kuin sinut, ja kun yritän kirjoittaa sanat pelkistyvät sanoiksi. Minä muistan asfaltin jäätyneen veden alfa omegassa, otsani ryyppyyntyvässä peilissä tuuli tuulee nurkka takaa. Ja tuulisvuojasta lääkäriltä menen sänkyyn. Hän poristaa kättäni ja toivottaa tervetulleeksi viikon päästä. Ja näin on jatkuva kaun unien läpi tulevat lastomaat. Sulottaaret huoneessani ajasta aikaan sanomalehtien uutiaiteet jaloissaan. Sivekäät otukset, pakolliset lääkärissä käynnit, tarkastukset, mitaukset, kuvaruutunaamaiset, sanakirjalääkärit, televisioitua, elintasoinformaatiota, piinukuva ja burleski, unet vyörymässä kaduilta kaduille, ostos heitteikojen ansoitettuilla poluilla, koulitujen tiedottajien tunnon tarkkaa artikulointia, ja minulla ei muuta kuin savuke serostaamassa tauntinen kuva, ja minäkin kirjoilemassa jotakin, mutta en unieni sulottaria. En hallusinaatioita, jotka piristävät räystyneen ruumiini. Se menee tietenkin ohi. Paranen tuliljuta tavallisia päiviä, mutta ennen sitä menevät hetket monen kertan sekaisin. Minä kalottaa minuutensa, ja koko kaupunki raakoilee päänsärkyyni korissa. Tupakantumpeja ja tuhkakuppeja, epämääräistä kerhyä ilmassa, ja puristan valkotakkisan kättä, joka purista kättäni, ja soitan vaimolleni. Nyt se tylehdys on mennyt minun sisääni. Saadun ajattelen sosiaalisia tilauksiani ja menetettyä lisäarvoja ja radion vaalipaneelissa puhe ilmaispalveluista, ja minä ajattelen ja siis olen myöhästyn bussista, ja sekin on huomispäivän bussi, olin väsynyt. Ajatukset lepattavat samuakseen, ja mihin hukkui se tunne, että olisin kuin me, että tulisin jokuone, mutta laakasin puhumasta päivälehtien suulla ja aikakausilehtien suulla, elämä täynnä rakkauskertomuksia, lyhyttikäisiä ja ikuisia, ja tullessamme staan pyyssäkille hankkijan eteen näki piirakat kummallakin kädessä. Huomaan, sinulla on kirkas ääni, ja minä puhun nyt niistä unista, joihin kävelin, jotka turvallisesti valmistettiin seinien piirtämässä tilassa, kun olkona riehui ukkosmyrsky. Sinun pelkosi seivästi jokainen salma. Me teimme unet pohjatuille kankaille, kävelimme niihin. Ja minä kirjoitin kirjeen osoitteeseen. Se kirje oli runo, vastaus oli suudelma. Ja kun maailma hyväilee, ei ole kysymyksiä. Se on liian pitkää. Se on liian pitkää. Siis minä luen vähän vain. Anteeksi kaverit. Minä luen vähän vain.
se on parempi, että en luen enemmän, koska se on oikein pitkä runo. Ja se on, minulle se on oikein vaikea. Siis minun täytyy opiskella Liisa, koska minun kielioppi, suomen kielioppi on oikein vaikeaa. Ja sitten minä en voi ymmärrää liian täällä, en voi ymmärrää. Minä ymmärrän sanoja ja vähän kielioppi myös, mutta se on oikein vaikea, että ymmärrän kaikki, että minun täytyy opiskella Liisa hullun laillakin. Siis anteeksi kaverit, se on liian pitkä, minä en anteeksi kaverit. Ja se on kaikki nyt. Hei kaverit.